No niin, tervetuloa seuraamaan Minecraftin peluuta ja Nikohallin seurassa. Eli jatketaan siitä, minkä viimeksi jäätiin. Eli tämän luolan tutkimiseen. Ja jossain tässä lähistöllä on Spider ihan selvästi. Äänestä päätellen ainakin. Ääni kuuluu, mutta mitään ei näy. Pistetään tämmönen tie, että päästään kätevästi. Tuolla me ollaan käyty. Eli vissiin tänne alaspäin. Siellä ainakin jotain näyttäisi olevan. Siellähän se spideri on. Hommalla näköjään ruokapalkkikin. Teemme sille, että laitetaan soihdut tohon noin. Miekan viereen. Oho, siellähän on populaa. Siellähän on populaa. Creeperia, spideria. Ei että. Hän läki heti alkuun actionia. Oikein kunnolla. Toinenkin skeleton. Ai, sattu. Osun nyt siihen. Umpikuja. Onko tuolla sitten jotain? Jostain kuuluu niinku moskettakin, että niinku olisi vettä. Otetaan hiilet tästä pois ensin. Ainakin. Kortinikin joku tulee selään taakse. Ei ainakaan vielä ollut. Tässä on zombeja. No tossa. Ei. Ei. Mä opin tää lakipiikkiä serverillä näköjään. Siellä. Siellä on luola. Rohkeasti vaan sinne sisään ja siellä tulee zombi. Toinenkin zombi on väärä ase, lapio, miekka. Tai spiderikin. Käympäs katsomassa täällä ensin. Jaa, täälläkin tämmönen tyhjä umpikuja. Tää tämmönen lyhyt. Ei tuolla takana vielä jotain. Gravelin takana on ei mitään. No, lapioidaan sitten nyt gravelia ainakin jonkun verran. Saadaan sitten taas teitä. Tämä onkin aika turha materiaali Minecraftissa, niin saat vähän nättejä teitä tehtyä.
Eiköhän se riitä. Täällä on jossain toinenkin luola näköjään sitten. Katsotaanko ylällä mitään muuta kuin hiiltä. En ainakaan vielä osunut luolaan. Hiilet tästä kanssa talteen, niin saadaan sitten tehtyä jotain jänskää toisissa jaksoissa. Olipas aika iso hiilisuoni. Tuolla on vielä. Siinä pääsee ylös. Umpikuja. Umpikuja. Jossain on luola. Pitäisi ruveta arpomaan suunta. Sinne suuntaan, missä örinä kuuluu, niin sinne mennään. Liikalla tippuu zombi tuosta niskaan, kun tästä kaivellaan ylöspäin. Ei osun. No, ei sitten. Ei sitten. On täältä paikkoja, mitä vielä tutkia. Muun muassa... tuolla me käytiin. Kutsin täällä oli toinen paikka, mitä ei ole... mitä ei ole tutkittu. Kyllä vain. Tähän löytyy jänskäpaikka. Okei. Löytyy rautaa. Muutama sieni. Jännä, ettei yhtään mörköä ole tässä osassa. Jotenkin niin tumma tää mun näyttö, ettei meillä nähdä näitä hiiliä kunnolla, missä se on. Tai hiiltä, missä se on. Sieltä tulee ensimmäinen asiakas. Ai, sattuu. En näe mitään. Lisää sieniä. Jotenkin mennään niinku ylöspäin. Täällähän on hiljasta ja päädyimme umpikujaan, kuten tavallista Minecraftissa.
Yleensä aina kun mennään, niin lopulta tulee sitten tämmönen tyypillinen umpikuja. Ei siinä mitään, löytyy ainakin hiiltä. Vielä yksi hiiliblokki ainakin. Toinenkin hiiliblokki. Jos meillä soihtuja mitenkä paljon. Enempää ei ollutkaan. Sitten oli vielä se toinen. Eli tänne alas. On yksi iso projekti suunnitteilla tuleville jaksoille. Sille mä tätä hiiltä tästä kaivan kaiken, minkä mä vaan näen. Sitten pitäisi päästä turvallisesti alaspäin. Täällä kans... Ai ai ai, sieltä tulee vihreä mies. Jaa. Siinä on kultaa. Lisää kultaa. Jossa on zombi. Lisää rautaa. Krippa. Toinenkin. Mitä nyt tässä on? Sinä oot sitkeä. Näitä vielä jostain lisää. Oho. Hän takaa pakkia. Skeleton. Aika pimeetä. Missäs ne olivat tuolina raudat? Oho, väärä työkalu. No, tässä on rautaa. Tämä on kultaa. Että kun nyt chattailee, niin ettei mitään meinaa.
Ai että nyt sattuu, sattuu, sattuu. Hähä, sehän kuoli siihen. Onneksi hypään. Oli nimittäin mielessä, että hyppään tonne alas, mutta niin onneksi en tehnyt sitä. Olisi nyt ollut aikamoinen vastaanotto. Sanoisinko lämmin vastaanotto? Onneksi on se homekomento, niin ei tarvitse miettiä, että miten pääsee takaisin kotiin täältä. Lisää kultaa. Lapislatsulee. Olisinko kaikkein turhin materiaali periaatteessa? Kanssa yksi niistä turhista. Saa tietysti sinistä villaa tehtyä, mutta niin. Jaa, sielläkinkö on luola? Sulle spideri. Inventori täynnä. Enää ei mahu mitään. Kyllä graveli voisi heittää mäkeä. On se tuli takaisin. Ei voi tullutkaan. Mutta saa poisonia tehtyä sitten. Eiköhän se olisi tässä tämä keikka. Oho, mullahan muuten meinasi käydä huonosti. Huomaatteko mitenkään niin on ruoka vähissä ja ei energiakaan niin häävisti ole. Muutama creeperi ja nuoli, niin olisin ehkä ollut entinä. Sitäänpäs raudat ja kullat sulamaan. Anno 10 sinne. Sienet tonne. Aika paljon kyllä turhaa tavaraa mukaan. Ei ihme, että inventori täynnä. No, mitä pienistä. Luitakin näköjään saatiin. Että olisiko tämä jakso sitten tässä. Ja sitten ensi kerralla tehdään jotain muuta. Se on sitten vaan morjes.